Kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Mikäli legendaan on uskominen, niin et ainakaan sinä, mikäli kynttilän valossa päätät lausua peilin edessä Plaadimerin nimen kolmesti, keskiyöllä. Eletään 1600-luvun alun taipaleella. Olipa kerran kreivitär, kuningattareksikin kutsuttu Elizabeth Bathory. Hän oli hyvin kaunis ja turhamainen. Elizabeth halusi olla maassa kaunehin. Ja mikä olisikaan parempi tapa varmistaa asemaansa, kuin tappaa kaikki kilpailijansa. Ilkeä kuningatar murhasi yli 600 nuorta naista, jopa 12-vuotiaita pikkutyttöjä. Erään legendan mukaan Elizabeth löi kerran palvelijansa kasvoihin sillä seurauksella, että palvelijan veri tuhri kuningattaren ihon. Elizabeth ajatteli ihonsa näyttävän heti kauniimmalta ja nuoremmalta, ja tästä kuningatar sai kammottavan ajatuksen. Kylpeän nuorten naisten, mielellään neitsyiden veressä. Kun kuningatar halusi mennä kylpyyn, nuorta tyttöä roikotettiin ammeen yläpuolella, samalla kun hänen kaulansa viilettiin auki. Ennen oikeudenkäyntiä kuultiin yli 300 todistajaa, jotka kertoivat kuningattaren kiduttaneen uhrian mitä hirvittävimmin tavoin neljän apulaisensa kanssa. Kaikkia nuorten tyttöjen katoamisia, saati murhia, ei pystytty toteen näyttämään Elizabethin tekemiksi, mutta hän jäi lopulta kiinni 80 murhasta oikeudenkäynnissä 7. tammikuuta vuonna 1611. Elizabethin aatelisarvo suojeli häntä kuoleman tuomiolta, joten hänet muurattiin huoneistoonsa, jossa hän kuoli myöhemmin 54-vuotiaana. Legendoja Plaadimeristä on muutamia, ja useimmiten kuningatar Elizabeth yhdistetään peilin kautta kutsuttavaan silmien puhkoja tyttöön. Toisessa Plaadimerista kertovassa kauhulegendassa kerrotaan 16-vuotiaasta tytöstä nimeltä Mary. Mary oli mielestään ruma, eikä uskaltanut katsoa itseään edes peilistä. Maryn 16-vuotis syntymäpäivänä hänen äitinsä antoi hänelle syntymäpäivän kunniaksi lahjan. Kauneimman mekon, mitä maa päällään kantoi. Tyttö juoksi innoissaan huoneeseensa mekko päällään ja sulki oven perässään. Hän käänsi huoneensa suuren peilin jälleen oikein päin ja oli viimein tyytyväinen ulkoiseen olemukseensa. Mary ei enää ajatellut olemansa ruma. Itse asiassa, hän oli nyt mielestään maailman kaunein tyttö. Siitä päivästä lähtien, Mary piti mekkoa päällään joka päivä, eikä kyennyt riisumaan sitä päältään. Hän ei saanut katsettaan irti peilikuvastaan, ja tytön epäonneksi perheen talo syttyi palamaan. Koska Mary tuijotti vain haltioissaan omaa peilikuvaansa, paloi hän elävältä. Tänä päivänä legenda kertookin, että mikäli olet kyllin rohkea, saattaa oikeassa olosuhteessa tehty Plaadimer-rituaali kutsua kuolemastaan turtuneen Maryn peilikuvaasi ja repiä sinulta silmät päästä. Viimeinen Plaadimeristä kertova tarina juontaa juurensa 200 vuotta sitten roviolla poltettuun tyttöön. Legenda kertoo, että elävältä poltettu nuori nainen oli mustaa magiaa harjoittava noita ihmisen ruumiissa. Sittemmin kutsumalla Plaadimeria kolmesti keskiyöllä vähintään kahden kynttilän valossa, ilmestyisi tämä roviolla poltettu noita peilikuvaasi ja silpoisi sinut elävältä. Nykypäivänä Maryllä on versionsa monessa eri maassa. Espanjassa tyttöä kutsutaan Veronikaksi, Venäjällä taas Mary kantaa nimeä Pata kuningatar, ja Japanissa häntä kutsutaan suusta silvotuksi naiseksi. Suomessa voinemme kutsua häntä veriseksi Mariksi.